Jari Levonen on herättänyt tunteita aina kun on kaukaloon astunut roolista riippumatta. Peliurallaan Porin Ässien värikäs laitahyökkääjä aiheutti päänvaivaa vastustajille ja erityisesti tuomareille lukuisilla tempauksillaan. Siirtyminen kaukaloiden pahasta pojasta oikeuden jakajaksi 2000-luvun alussa ei ollut ihan helppo homma. Kyllä se oli aika kova, että aikoinaan silloin lähdin mukaan ja ajattelin, että tämä on helppoa, mutta muutama peli vihellettyy ja sormet jäi, silloin oli vielä kanaverko noissa päätyissä, niin sormet melkein oli poikkea irti, niin tuntui, ettei millään. Mutta se, mikä nyt kähti, niin musta Mäkelä-Seposta tehtiin iso juttu ja se oli keskiaikoma juttu päivälehdissä, niin toi silloin ei enää uskalta ottaa taka-askeliin ja siitä lähti. Ja mä oon kyllä tyytyväinen, että Holpaisen-Pekka teki silloin sen, koska siitä se muutama olisi varmaan lopettanut, mutta ei helppo, mutta nyt on ihan kiva hymyillä, ihan tyytyväinen ollut ura valinta ja vaihto. Mikä oli se vaikein juttu siinä? Kyllä se oli, niin kuin rupeaa antaa niitä jäähyjä seuraa peli, kun oma tyyli oli mikä oli ja aika ronskistikin mentiin väliin, niin se just, että saat ne jäähyt pois, että jos tulee ryntäyksiä tai vastaavia, just merkki antamista kaikkia oikeaa, että ne liikkuminen ja sijoittuminen, niin kyllä siellä joka sektorilla oli isot puutteet tietysti. Pelaajat ovat arvostaneet Levosta alusta asti. Siitä kertoo 7 peräkkäistä kultaista pilliä kauden päätteeksi. SM-liiga on muistanut Levosta 2 Unto Viitala -palkinnolla. Kyllä se hienoa tuntuu, niin kuin äsken sanoin, niin toi jännikki lähtee, mitä kaveri miettii. Ne on varsinkin pelaajilta tullut, niin toi kyllä se niin kuin lämmittää mieltä tosi paljon. Ja liikapuolta jonkun verran, niin myös se, että on ollut liikan päälliköiltä työrauha ja myös tullut siellä kunnioitusta ja pistetään koviin paikkoihin, niin just se arvostus, niin kyllä se on niin kuin lämmittää. En mä vois kuvitella ilman jääkiekkoelämääni ja miettinyt monta kertaa, että olisiko se valmentaja, mutta kumminkin tässä saat oli jäällä ja en mä sanoisi, että tuomari on keskipisteet, mutta sitten kun rupeaa tapahtuu ja ole, niin sit vaan pitää ottaa ne ohjat käsiin ja hoitaa ne hommat sillä, että se luotto pelaa ja peli on äpeissä koko aika, ettei tule ylilyöntä eikä toi turvallisuus ole keneltäkään uhattu.